No, oman vuoron odottaminen on tosi vaikeaa ja välillä on vaikea malttaa odottaa sitä, että olisi se oma vuoro siinä pelissä. Ja mä ajattelin, että sellaiset selkeät säännöt voi olla hyödylliset, koska usein auttaa, että tietää selkeästi, että milloin oma vuoro tulee. Että vaikka että pelataan 15 minuuttia kerrallaan ja sitten vaihdetaan tai joku semmoinen selkeä kohta pelistä ja sitten annetaan vuoro seuraavalle. Ja mä ajattelin, että semmoinen niin kuin toisen pelin seuraaminenkin voi olla ihan kiva, jos asennoidutaan siihen, että pelataan hyvällä yhteishengellä ja kannustetaan kaveria ja harmitellaan yhdessä niitä takaiskuja. Että sekin voi olla ihan hauska vaihtoehto. Tosi luonnollista, että alkaa harmittaa kesken pelin, jos on häviöllä, koska se harmituksen tunnehan kertoo siitä, että se pelaaminen on susta kivaa ja sä tykkäät voittaa, että siinä tunteessa ei ole mitään pahaa tai väärää, vaikkei se tosiaankaan usein kivalta tunnu. Mutta jos se harmituksen tunne nousee liian isoksi, niin silloin voi olla vaarana, että toimii semmoisella tavalla, mikä jälkikäteen harmittaa. Että alkaa vaikka syytellä sitä pelikaveria tai lopettaa pelin kesken. Et ihan ensiksi on hyvä muistaa se, että sä et ole huono häviäjä, tai siis sä et ole huono, jos sä häviät. Koska sul kävi vaan huono tuuri. Että semmoistahan se peli on, että on pakko jonkun hävitä, että toinen voi voittaa. Ja monesti me halutaan voittaa sen takia, että silloin meillä tulee semmoinen olo, että me ollaan parempia silloin, vaikka oikeastaan me ollaan yhtä hyviä koko ajan, voitetaan me tai hävitään me. Että yhtä hyviä ihmisiä me ollaan koko ajan. Ja jos sä huomaat, että sua alkaa harmittaa, niin sä voit vaikka mielessäsi miettiä omaa semmoista voimalausetta, jonka sä keksit itsellesi. Se voi olla vaikka semmoinen, että mä oon hyvä, vaikka mä häviäisin. Ja hengittää pari kertaa syvään. Tai sä voit myös sanoa sitä tunnetta ääneen niille pelikavereille, että sekin usein helpottaa sitä oloa, kun tunnustaa sen, että nyt mua alkaa harmittaa se, että mä oon niin häviöllä. Et usein sit pelikaverit saattaakin sanoa vaikka jotain semmoista, mistä tulee parempi mieli. Mutta muista joka tapauksessa, että se harmi on vaan tunne ja se tulee ja menee aika nopeasti. Joskus voi käydä niin, että sit taas kaveria alkaa harmittaa, jos hän on häviöllä ja hän haluaisi lopettaa sen pelin kesken, mikä niin kuin varmasti itse tuntuu aika kurjalta, että jos itse haluaisi pelata sen pelin loppuun ja toinen on valmis laittamaan hanskat tiskiin. Joskushan se pelin lopettaminen voi olla parempi vaihtoehto kuin se, että tulee vaikka iso riita kaverin kanssa ja kaverin tunteet kuohuu yli. Mutta ehkä voi ehdottaa vaikka, että pidetäänkö pieni tauko ja jatketaan kohta, koska tunteet tosiaan tulee ja menee aika nopeasti, että jos pidetään pieni tauko, niin kaverilla on ehkä aikaa säädellä sitä omaa harmin tunnetta ja ehkä sitten pystytte jatkamaan sitä peliä taas hetken päästä. Sehän on aika ärsyttävää, että jos itsellä on semmoinen voimakas mielipide jostain, mitä haluaa, ja sitten toiset ei haluakaan sitä. Se tuntuu tosi kurjalta, mutta se on kuitenkin aika yleistä, että ihmiset on eri mieltä asioista. Sitten kannattaa ehkä yrittää keksiä semmoinen kompromissi, eli joku sellainen ratkaisu, mistä kaikille tulisi hyvä mieli. Usein hyviä kompromisseja on esimerkiksi vuorottelu, että tehdään ensin niin kuin mä toivon ja tehdään sitten niin kuin sä toivot. Tai ensin niin kuin sä toivot ja sitten niin kuin mä toivon. Tai sitten keksitään joku kolmas vaihtoehto, mikä kävisi sitten kaikille. Ja itseä voi yrittää muistuttaa siitä, että kuitenkin se yhdessä pelaaminen on varmaan hauskempaa ja tärkeämpää kuin se, että saisi itse kaikesta päättää. Vaikka se kompromissin tekeminen ainakin siinä aluksi voi tuntua kurjalta ja voi tuntua siltä, että muut ei kuuntele sua. Kyllä siitä päästään sitten varmasti yhteisymmärrykseen vielä. Voittaminen tuntuu usein niin ihanalta, että siitä tekisi mieli kertoa muillekin. Mutta niin sitä häviämisen tunnetta voi olla välillä vaikea, häviämiseen liittyviä tunteita voi olla vaikea käsitellä, mutta myös voittaminen saattaa välillä olla vähän haastavaa sen takia, että
että semmoinen niinku se innostus ja ilo siitä omasta voitosta saattaa tuntua aika kurjalta siitä, joka on jo valmiiksi harmissaan siitä omasta häviämisestä. Niin mä ajattelin, että semmoista niinku hyvää voittamista voi harjoitella sillä tavalla, että kun voittaa pelin, niin sit voi vähän keskittää huomiota myös siihen pelikaveriin, jonka kanssa on ehkä ollut siinä hauska pelihetki. Että teille jää kiva muisto siitä pelistä. Että voi sanoa vaikka, että kiitos hyvästä pelistä ja heittää vaikka yläfemmat. Että siitä jää semmoinen mukava tunne kummallekin, koska tosiaan se yhdessä pelaaminen on kuitenkin usein se niin kuin kaikista hauskin juttu ja se voittaminen on semmoinen bonus siihen päälle. Tunnetaitokorteissa, niin siellä puhutaan ainakin osassa tästä, yhdessä pulmakortissa puhutaan niin kuin, tämmöisestä, että miten saada oma ääni kuuluviin ja miten toisaalta ottaa huomioon se, että kaikkien mielipiteet ja äänet tulisi kuuluviin. Että se on ainakin yksi semmoinen, joka peleihin liittyy myöskin, niin kuin puhuttiin tuosta kompromissin teosta. Ja sitten siellä toki esitellään näitä erilaisia tunteita, mistä tosi monet liittyy peleihin, niin kuin tässäkin tuli esille, että on sitä pettymystä ja riemua ja iloa ja innostusta ja ehkä vihaakin siitä, jos kokee, että se peli ei mene reilulla tavalla, niin näihin tunteisiin tutustutaan tarkemmin ja siellä on myös pettymystunteen kohdalla harjoitellaan just sitä hyvää voittamista ja häviämistä. Niin kirjoissa ehkä just mitkä liittyy tuohon tunteen säätelyyn ja sitten toisaalta niin kun tämmöiseen kompromissin tekoon ja toisen kuuntelemiseen, niin on kirjat Fanni ja ihmeellinen tunnelämpömittari, Fanni ja levoton liikeri ja sitten Fanni ja kiukkuiset kaksoset. No ehkä semmoiset, mistä voi löytää hyviä tunnesäätelyvinkkejä sit niihin vähän hankalampiin tilanteisiin.